Terve! Mikäs laite tuommoinen? Kamera, GoPro 4. Tuommoinen kamera. Niin, pieni, kato, tällä voi sukeltaa. Syntyykö sillä oikein? Joo, täys HD-kuva, parempi kuin TV-kuva. Näinkö on? Teollisuusvakoilussa käytiin japanilaiset ennen, vieläkin pienempi. Tällä voi laittaa, kato, sukeltaakin ja voi laittaa, kun tämä pannaan koteleen. Joo. Saanko olla yhteiskovaa sunkaan? No, joo. Miten joo. Joo. Väli. Mä tuon väliin. No, tää on tärkeä hetki. Se on kiva poserata julkisten kanssa. Aina tunnet mut. Joo. No, joo, kiitos. Ainakin tämän jälkeen. Kiitos. Samaa. Kiitos.